pääsee Taipalus laukomaan. Menee kuitenkin mailojen kautta yli maalin ja sitten roiskaisee Ilvesaan kiinni. Siinä kävi Osteen ensin välimaata taklaamassa ja tämän jälkeen välimaa. Zaborski Ilves alueelle ei tule valmista, näin kääntää kotijoukkueen Rautiainen aika lailla. Yksin lähtee tähän vasta iskuun, mutta saa jatkokiekossa hyvästä paikasta vielä kokeilemaan nimittäin. Ensimmäinen laukaus ja sen jälkeen kiekon vieraille. Lähtee keskeltä tuomaan, ohittaa Tommi Välimaa, hyvin Ramstedt suojaa, syöttää Puustiselle ja oli paha tilanne, mutta siinä, että Puustinen pisti vielä jatkopalaan. Ei todellakaan ollut, mutta kyllä Ramstedtin toi omasta päädystä loistavasti tuon kiekon yli vastustaja. Voite Polak pääsee siitä kiekkoon ja Tyrväiselle namupaikka maalin eteen. Yli kuit maalin takana Teppo Taipalus. Nyt pääsee väliin viivalla Järventie. Järventie pistää kulmaukseen. Polak on siellä. Yrittää syötää Zalewskille ja Zalewski kiekkoon! Ja nostaa sen maalin. IFK-puolustus koomailee totaalisesti omalla Zalewskilta loistavaa työtä. Ja Ilves menee 1-0 johtoon. Rautiainen kääntää ja Ilves seuraavaan iskuun. Nyt tulee Mustonen ja siinä sitten Musta. Ja nyt tulee sitten rangaistus. Nyt tulee sitten tästä jäähy. Mustonen vastaan Lankinen ja nyt on kyllä paikka sitten ensimmäiseen pudotuspelimaaliin Mustosella. Ei kuitenkaan, ei onnistu sitä tekemään. Siinä kulmaa kiekko Asplund, Zaborski. Ristyy Ilveksen aloittaja spesialistina Ramstedia vastaan. Ramstedt hoitaa viivaa Taipalukselle, joka laukoo. Ja sitten on Luttinen! Jastalta näitä maaleja on ison kasan tehnyt urallaan niin tälläkin kaudella. Sieltä Luttinen tekee maalin ja peli tasoittuu yhteen yhdessä alueelle. Tyrväinen yrittää katkaista, mutta Blomqvist saa jatkettua omille. Näin sitten liukuu Ramstedt, syöttää Salmelle. Salmi laukoo sisään tolppaan. Tuomari levittää käteensä, homma jatkuu. Nyt olisi korkea aika iskeä tähän ratkaisu ja sitten on lähellä. Ja siellä on Lankinen maalilla. Koko yleisö seisoo, kun Polak lähtee vauhtiin. Lankinen vastassa. Mikä on ratkaisu? Voite Polak ja Lankinen ryöstää. Ei laakastu, vaan naapittiin. Näin tulee seuraavaksi Partanen. Ja Partanen pienestä kulmasta laukoo! Ja siinä on tämän ottelun ratkaisija! Ja hän on Mika Partanen! IFK-hyökkääjä Porvoon Huntersin kasvatti 22-vuotias. Mika Partanen ratkaisee SM-liigahistorian kaikkien aikojen pisimmän ottelun. Ja ratkaisee Helsingin IFK:lle puolivälierä paikan. Ja kaikkien aikojen pisin SM-liiga-ottelu, se päättyy aikaan 134 minuuttia, 14 sekuntia ja ratkaisija hän on Mika Partanen.